Mi devo più davvenne per il polis tuo? Chi al due vai mecce? Kaikki. Sekä metsät, sekä järvet, sekä kieltä, sekä kylät meidän. Toina, meille ei täyvi mitu mii tahto zakonnoi. Kuda mien vuoh mio voisimo, lodi o moi lostu. Parem vaksi polis tuo, oigi vuksi. Ylien suuret olla federaatsias välillä. Ylhempää pitäisi työntiä. Zakonan lodiluille, kyrähmy Karjala, piemiehille Karjalaan. Äijy vois asua i yhteykohtaa Karjalas. Vasti kalastuksen siendelyys. Pitää, jotta karjalainen valtio itse voisi määrätä, miten kalastua, millä järvillä, konsa, min verran. Ja mä toivon, että kyllä se itse karjalaiset siinä voitaisiin saada selvän itse, ei Moskovasta.